No niin, tervetuloa tänne nyt sitten neuvottelijastudiolle. Mulla on vieraana Iisak Rautio, FutuCastin vetäjä. Kiitos. Ja Tuomas Peltomäki, Uutisen raportti-podcastin ansioitunut hosti, eikö näin voi sanoa? Kyllä. Ajateltiin, että mietitään, että kun tässä yritetään vähän niin kuin lepposasti improhengessä vetää kaikki podcastia tai tube-hommaa, niin puhutaan sitten, että minkälainen eläin tämä tämmöinen läpällä, mutta ei kännissä tätä keskustelua on. Ja voitaisiin tuossa niin alkuun katsoa tällähän viikolla, on nyt Suomi sitten, sä oot siellä Tuomas tosi paljon hermoillut sitä Natosta, niin täällä on sitten George W. Bush pitänyt puhetta tästä, ja meniköhän nyt sitten komiikan puolelle. President or otherwise eliminated from participating in the electoral process. The result is an absence of checks and balances in Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. Iraq, too. Anyway. No niin. 75. Joo, mutta siis on tämmöinen unintentional comedy, jossa tässä sitten George W. Bush niin siinä sitten onnistuu aika hyvin. Mutta itseeronia löytyy. Mutta toi oli varmasti miten kaikki me, jotka ollaan niinku oltu 30 vuotta internetissä, niin siinähän tulee semmoinen, että kun on nähnyt jokaisen vitsiä, jokaisen meemin, jokaisen videon, niin siinä syntyy ainakin mulla semmoinen vähän epätoivo, että mä en tule enää ikinä nauramaan. Mm-hmm. Mä oon nähnyt jo kaiken. Jokainen vitsi, niin mä oon kuullut sen 2000 kertaa. Jokainen variaatio meemistä, että mä oon kuullut sen ja näin. Sitten tulee tommonen video George Bushista ja se on sillä niinku niinku wow! Se on se juttu, George Bush on ainoa tyyppi koko maailmassa, joka pystyisi kertoa ton vitsin ja sanoa ton ja olla hauska tuolla tavalla. Niin ja nauraa itselleen vielä. Nimenomaan. Joo. Se on myös tärkeä muistaa. Mutta siis sillähän siis ehkä kontraisin, että onhan asioita, joilla ei saa nauraa. Että tässä ennen tätä NATOon menoa, niin esimerkiksi venäläinen ja suomalainen tappeli, kumpi voitti? No. Venäläinen ruletti on peli, jota 5/6 suosittelee. Meidän piti löytää jotain Putin läpi ennen tätä jaksoa, eikö vaan? Tämä oli yksi läksy meille. Tämä oli yksi läksy. Mä voin kertoa mun. Joo, mutta tämä oli niinku suomettumisen ajan vitsi. Okei. Naurettiin vielä talvisodalla. Se oli tosi hauska. Tämä on googlattu ja tämä on ensimmäinen, mitä mä löysin Googlesta. Tämä ei ole mun eka vitsi. Itse asiassa tämä ei ole lähes vitsi, tämä on enemmän tarina. Mä en tiedä tiesittekö, mutta Biden soitti Putinille pari päivää sitten soitti ja kertoi, että hei Putin, mä näin unen, tosi outo uni, se oli Moskova. Ja Moskovassa oli kauniita pilvenpiirtejä ja niin kuin hyvinvoivia ihmisiä, uusia autoja, lentäviä autoja, isoja välkkyviä valotauluja, niin kuin vaan hyvinvointia. Ja sitten Putin sanoi, että okei, no mitä niissä valotauluissa sitten luki? Sitten Biden vastasi, en mä tiedä, mä en puhu Ukrainaa. Joo, mutta Putinhan on suuri Stalin-fani ja Stalin sitten sanoi, että hän kyllä itse asiassa tykkää näistä vitseistä itään, hän keräilee niitä ja sitten kysyttiin, no kuinka monta sulla niitä on? Tällä hetkellä 3000 Gulagissa. Hyvä kahvi muuten. Joo. Mutta siis vallanpitäjille saa nauraa. Hienoa, että ne pystyy nauraa itselleen, niin kuin demokratiassa George W. Bush. Stalin hän ei nauranut, vaan pisti gulakkiin. Ei naurannut muuten kukaan muu. Joo, mutta siis tämä tavallaan niin kuin poliittinen huumori. Ja siis siinä on se valta-aspektihan aina, että pitää nauraa ylöspäin, ei ikinä alaspäin. Ja sitten taas totalitarismissa voi nauraa selän takana, jos ei jää kiinni. Jep. Mutta hypätäänkö syvään päätyyn? Aletaanko puhua tästä, että mille saa nauraa ja mistä saa tehdä komiikkaa ja näin? Jotenkin se on, siinä on niin monta aspektia, koska ylipäätään se, että mistä saa tehdä huumoria, kuka sen on kieltämässä, on se ensimmäinen kysymys loppujen lopuksi. Mutta me puhutaan varmaan enemmän tämmöisestä niinku eettisestä, hyvien tapojen, jossa jonkunnäköinen tämmöinen niinku sosiaalinen yhteisymmärrys siitä, että mikä on korrektia, mistä saisi tehdä läppää. Niin en mä tiedä, se on vaikea kysymys. Siihen tulee heti
mieleen semmoinen, että on jotenkin paradoksaalista ylipäätään puhua siitä, että mitä koomikko saa sanoa. Koska jos me määritellään rajat sille, mitä koomikko saa sanoa, niin jollain tavalla sen tehtäviin kuuluu kokeilla niitä rajoja. Joo, kunnes Will Smith jo tulee vetää sua turvaan. Niin, kyllä. Ja tämä ehkä liittyy semmoisen syvempäänkin kelaan siitä, että ei meillä oikeastaan ole mitään rajoja, kun me puhutaan moraaleista. Meillä on hyviä ja pahoja asioita, on huono asia murhata esimerkiksi tyyppi ja näin. Mutta kuitenkin me yhteiskunnassa... On samalla kun kirjoittaa taas stand-up-pätkiä. Tämän takia mä en ole enää koomikko. Mutta on väärin murhata ihminen. Mutta kuitenkin jopa meidän yhteiskunnassa ei meillä ole mitään tarkkaa rajaa, milloin esim. Murhasta tulee väärin. Ukrainalainen sotilas, joka ampuu venäläisen. Onko se väärin esimerkiksi? Meillä ei ole tarkkoja rajoja. Se on tosi harmaata aluetta, se hyvän ja pahan rajaviiva. Ja tätä varten meillä on muun muassa koomikkoja. Joo. Mutta mä haluan nyt niin tarrata jotenkin Ota nihilistisen tarkasti, mutta ukrainalainen sotilas nimenomaan ei murhaa, koska murha tarkoittaa tiettyä asiaa. Se tarkoittaa ei sodan aikana itseksesi tekemää ennalta suunniteltua toisen ihmisen oikeudetonta tappamista. Kyllä, okei, jos murha määritellään... sotilas, niin, mutta murha on määritelmäkysymys, se tarkoittaa just tuota. Kyllä, se ei tarkoita mitä tahansa tappamista. Tappokin jopa tarkoittaa niin kuin Suomessa tiettyä asiaa. Siinä on tietty semmoinen niin kuin intentio. Surma on se niin kuin neutraali ilmaus, joka tarkoittaa, että joku mistä hyvänsä syystä riistää toisen hengen vahingossa tai tahallaan tai suunnitellen tai suunnittelematta. Surma on se sana. Mutta murha, niin kuin mun mielestä tavallaan, että toi määritelmä on tosi... siinä ollut jossain niin kuin ytimessä. Mä jatkaisin tästä vähän niin kuin samalla linjalla, että mikä mua ärsyttää suunnattomasti on, kun puhutaan näistä rajoista, jos puhutaan siitä, että onko olemassa jotain rajoja, puhutaan, että niin kuin mikä on sopivaa komiikkaa ja näin, niin sitten monet ihmiset, jotka ei ole, vaikka joille ei ole tuttua komiikka sille, niin kuin sanotaan tekstilajina tai kirjoittamisen muotona, niin ne saattaa sanoa, että hei, että sä punch downaat, että toi on väärin. Että toi on niinku väärin, että komikka ei saa olla tollasta. Siitähän me on huomattu, että se vaikka somessa se saattaa liikkua, että sitä käytetään jopa silloin niinku perusteena, ei edes komiikalle, vaan mille tahansa asialle. Että sä punch downaat ja se on väärin, että on olemassa tämmöinen sääntö, että ei saa punch downata. Mutta te ehkä olette lukenut samat opukset kuin minäkin, ja mä en ole enää siis millään tavalla hauska ihminen, niin kuin those days are gone, mutta että se punch down on yksi sääntö, joka auttaa sua hahmottaa, että mikä vitsi on hyvä tai mahdollinen tai helppo kirjoittaa. Se ei ole sääntö, että sä et voi ikinä onnistuneesti kirjoittaa vitsejä, jossa punch downataan, se on vaan tosi vaikeaa. Se on paljon vaikeampaa kirjoittaa vitsi, jossa punch down. Se on täysin mahdollista. Kyllä, tämä on täysin Louis C.K. tekee sitä monesti. Jimmy Carr. Can last tour niin. siinä. Punch down, mutta sun pitää olla briljantti. Tämä on tosi hyvä pointti. Todella hyvä, että se punch down tai sitten sun pitää vetää semmoinen niinku escape clause siihen, että että vai olinko? Eli tavallaan vähän kännissä ja läpällä. Joo, mutta se on totta siis, komiikassa puhutaan yleensä tämmöisenä platonisena abstraktina muotona, että mikä on komiikan rooli, kun me unohdetaan, että se on taito. Se on taito, mitä pitää opetella. Patrice O'Neill, tämmöinen amerikkalainen koomikko, sanoi hyvin, että huono ja hyvä vitsi tulee usein samasta paikasta sydämestä. Se on vaan huonommin kirjoitettu se toinen. Kyllä. Ja se on tärkeä muistaa. Muutenkin, se on tosi paljon metodologia. On niin tosi paljon. Jotkut viisaat tyypit on hahmotellut, että miten tämä, että tässä on jotain sääntöjä, lainalaisuuksia, miten nämä hommat toimii, kirjoitetaan premissi tälleen, sitten punch tulee tässä vaiheessa suurin piirtein, mikä se on luonteeltaan se punch, se tarkoittaa jonkunnäköistä loikkaa, niin kuin, joka tapahtuu sen kuulijan pään sisällä. Ja se on kasa niin kuin, keloja siitä, että mitkä ne eri työkalut vitsin kertomiseen on. Kyllä, ja ylipäätään keskustelu siitä, usein kun puhutaan siitä, että onko vitsi moraalinen vai ei, niin me puhutaan siitä, että onko joku loukkaantunut siitä. Onko joku kokenut tämän vitsin pahaksi. Ja tämä on tämä iso debatti, one of the big debates komiikassa, että onko se vitsinkertojan aikomus vai onko se vitsin efekti, joka määrittää sen vitsin moraalisuuden. Ja mun mielestä tämä keskustelu ylipäätään, sen taso pitäisi nostaa. Me voidaan pitää hyvä taso tässä keskustelussa, koska ylipäätään ei voida Tuomas koska musta tuntuu, että ylipäätään sitä loukkaantumissanaa käytetään
sekä että molemmilla puolilla semmoisena lyömäaseena, että joko se on se, että mä oon loukkaantunut, sä oot lähtökohtaisesti väärässä, se on yksi tapa tehdä se, ja sitten toinen on se, että sä oot tämmöinen snowflake, joka ei kestä ajattelua, sä et kestä hauskoja vitsejä, sä et kestä huumoria, ja näillä molemmilla jollain tavalla nollataan se ajatus siitä, että mitä loukkaantuminen on loppujen lopuksi. Loukkaantuminen, tämä on mun väite, ei ole pelkästään sitä, että sulle tulee semmoinen niin kuin välitön irrallinen epämiellyttävyyden tunne siitä, että joku on sanonut jotain, vaan se on se, että sä koet myös, että nyt on tehty moraalisesti jotain väärin. Niin, tuossa aikaisemmin tällä Chris Rock, Will Smith viittauksella viittasin tähän, kun Oscareissa siis tämä Will Smithin vaimolle, joka on siis kalju, johtuen ilmeisesti jostain sairaudesta, niin siitä sitten tämä Chris Rock vitsaili, että nythän sä pääsit G.I. Joe 2, joka on niin mun mielestä ihan semmoinen hauska naljailuläppä niin kuin rikkaille miljardööreille siinä, tai miljonäärille. Niin, tai siis kavereille varmaan jollain tavalla. Niin, mutta sitten se Chris Rock, Will Smith ensin nauroi itse, sitten se katsoi vaimoonsa, ja sitten se lähti niin kuin tirvaseen sitä koomikkoa, että siinä oli kyllä mun mielestä niin kuin aika heikko esitys, ja sekin siis, että koomikon kimppuun saa mennä, niin se on niin kuin, siitähän pelattiin kauheasti, että nyt jengi lähtee niin kuin sieltä eturivistä, jossa sua roustataan, niin jossa sä saat myös heklata, mikä voisi myös puhua tästä dynamiikasta, niin että yhtäkkiä tästä lähdetään niin kuin tirvaseen niitä koomikkoja, koska ne onkin vapaata risktaa. Mutta tämmöistähän ei sitten tapahtunut, että ilmeisesti tästä ei tullut uusi sosiaalinen normi. Niin. Paitsi se yksi siis normi nimenomaan ei mun mielestä tullut. Siis näitähän paisutetaan. Yhtä keissiä voi paisuttaa niin pitkälle, että ihmiset alkaa luulla, että nyt on tullut joku trendi, vaikka ei se välttämättä ole niin. Mutta siis, kyllä sen seurauksena tuli tämä Dave Chappelle juttu. Joku nuori 23-vuotias äijä yritti mennä taklaamaan Dave Chappellin lavalla Hollywood Bowlissa mun mielestä, ja se epäonnistui pahasti. Ja Chris Rock oli silloin paikalla. Oli jo, se ehti hyvä läpä siitä, että oliko toi Will Smith. Mutta eihän toi ole hyvä juttu jollain tavalla. Siis, niinku, siitä ei mun mielestä voi olla eri mieltä, etteikö ole hyvä asia mennä, tai siis, että ei ole hyvä asia mennä lyömään koomikkoa. Se on eri asia. Mutta tuosta heklauksesta se on sitten taas tämmöinen institutionalisoitu, että kun sä meet, mä muistan, mulla oli yksi kaveri tuli Lontooseen, jos mä asuin pitkään, niin mentiin sinne Comedy Clubille, ja sitten se sanoi, että mennään nyt tuohon eturiin. Mä sanoin, ei nyt tiedä mitä se meinaa. Ja sitten se ei ilmeisesti ehkä nyt tiennyt, mutta meistä sitten tuli niinku homopari siinä, ja me saatiin niinku ihan kunnolla läppää siitä, no tosta nyt sit sait sen siinä sitten, koska siinä eturivissähän saat vapaata riistaa. Ja mä yritin antaa itse vähän heklausta sitten takaisin siinä sitten. Miten se meni? No, se on hyvä, kun sulla on mikki ja sillä toisella on mikki. Näin se on, mutta siinähän on toi kulttuuri, että yleensä jengi nauraa hyvän tahtoisesti, paitsi sitten siinä eturivissä saa tulla tämmöinen niinku taisteluasetelma. Joo. Vähän... Mä olin Comedy Cellarissa New Yorkissa eturivissä ja jouduin siellä useaan otteeseen mun vaimon kanssa keskustelun kohteeksi. Se illan isäntä otti niin koko ajan meidät puheeksi. Ihanaa. Sitten kun se kuuli, että me ollaan Suomessa, Finland, se oli itse musta jäbä se isäntä, aivan upea jätkä. Sitten se oli, not a lot of black people in Finland. Sitten mä sanoin, yeah, everybody knows him. Se oli aivan upea kokemus. Okei, toi oli aika hyvä. Toi varmaan sai hyvät reaktiot. Joo. Okay. Joo, ja siis toi oli vähän väsynyt siis tää homoläppä, että jo silloin 10 vuotta sitten, mutta siinä se sitten meni. Kyllä. Joo. Mitä te olette mieltä, onko nykyään, vähän tuossa loukkaamista tuli mieleen, onko ihmiset yliherkkiä nykyään? Tästä puhutaan tämmöinen meemi, mitä kuulutaan. Joo, siis mä en tiedä siis, en tiedä, oletteko katsoa yhtään jaksoa, sitä äänitetään tuolla Ivan Puopolo. Meillä on yhteinen studio, niin me yritetään vetää melkein joka viikko tämmöinen viikon viisasteluohjelma, niin jatkuva niin kuin oma inside-läppä on niin kuin just tällainen niin kuin vokekuplalle kettuilu, eli just tämä snowflakeit, jotka pahastuu omasta varjostaan. Nyt sä vähän teit sen, mitä mä sanoin, että se reaktivistinen silleen, että, koska siis, niin. mä tuon tähän täysin näkökulman. Joo. Joo, noita ihmisiä on, tietysti. Ihan kiistatta. Ihmisiä, jotka on aseistanut loukkaantumisen tavallaan, tai käyttää sitä jollain tavalla, käyttää sitä sosiaalista valuuttaa, mitä loukkaantumisella on, hyväkseen. Tietenkin. Mutta sitten toisaalta mun mielestä tätä cancelöintikulttuuri on ollut kauan, siis ihan vaudeville ajoista, silloin kun tuli ekat blackface-koomikot. Blackfacehan oli ensimmäinen tämmöinen suuri lavakomiikan ilmiö Jenkeissä, jopa niin paljon, että amerikkalaisetkin koomikot, siis afroamerikkalaiset, mustat amerikkalaiset koomikot joutuivat tekemään blackfacea tällä ironisesti siihen aikaan, että ne pääsi mukaan skeneen. Ja silloin muista Frederick Douglass, tämmöinen niin kuin abolitionisti 1848 sanoi jo, että nämä blackface-koomikot on mitä se sanoi? Tämä oli taas siis lainaus siltä, valkoisen yhteiskunnan saastaa tai jotain tämmöistä. Että jo siihen aikaan oli tämmöistä, että okei, huumori on tässä, tai huumori on spektri,
yhteiskunta on sekä konservatiivinen että progressiivinen, ja tämä sama dynamiikka elää, että mistä on ok vitsailla, mistä ei. Sama asia, kun irlantilaiset maahanmuuttajat tuli Amerikkaan, italialaiset maahanmuuttajat tuli Amerikkaan, niin irkku- ja italialaisvitsit ei ollut ok moneen vuosikymmeneen. Mä jäin, te olette tämmöisiä nuoria niin kuin, Minä en todellakaan nuori. lädejä, jotka te menette niin kauhean kovaa kyytiä eteenpäin. Mä vielä edelleen jäin jotenkin miettimään sitä ihan ensimmäistä ajatusta, palataan. että komiikassa, joka mulla ehkä jossain määrin kiinnostaa niin kuin yhteiskunnallinen komiikka, niin, ja tämä liittyy näihin minstreleihin, tämä liittyy myös tosi vahvasti siihen, että mitä saa sanoa, niin mun mielestä jonkun verran komiikassa on läsnä semmoinen, että mitä enemmän yhteiskunnassa on semmoisia asioita, mitä ei saa sanoa, mitä enemmän yhteiskunnassa on semmoisia tasoja, joista ei puhuta julkisesti jollain tietyllä rehellisyydellä, niin sen enemmän siellä on semmoista jännää niin kuin välitilaa, jossa komiikka usein toimii. Kyllä. Missä niin kuin poliittiset satirikot, monesti niiden se herkullisin alue on siellä, missä sanotaan asioita, jotka ei sinänsä välttämättä edes ole hauskoja. Ne ei välttämättä ole vitsejä, niitä ei vaan saa sanoa ääneen. Mutta myös sitten tämä on se alue, missä niin kuin on helpointa tavallaan niin kuin tötöillä. Et ajatella, että että tätähän ei saa sanoa ääneen, että te olette aivan tyhmiä. Näin. Ymmärtämättä, että siellä onkin iso asia, missä käydään isoa keskustelua ja että asioita sanotaan ääneen. Sä et vaan ole nähnyt tai kuullut, että niitä sanotaan. No tartutaan tuohon, mä kaivoin pari meemiä, niin yksi oli just tämä sukupuoli-identiteetti. Tässä on siis tämmöinen meemi, jolle mä hieman hörähdin, niin tässä on tämmöinen, Suomessa ei ole persona-pronomineja, jotka eryttäisi sukupuolta, niin tässä on sitten she, her, ja sitten they, them, joka siis ei identifioi selvästikään binäärisesti, ja sitten on suosikkeja 80-luvulta, hihi, eli Michael Jackson, niin täytyy sanoa, mä nauroin tolle. Se, nimenomaan tämä hihi oli musta hauska vääntö. Se on hauskan absurdi meme. No. Miksi toi on sun mielestä hauskaa? No nimenomaan, koska mä tiedän, että se veti valkoinen käsine päällä, ja se vaan niinku vetoaa niinku, siis kuultuuna. Eli siis mun mielestä tuossa ollaan lähellä sitä, että mitä on vitsin kirjoittaminen. Siinä on semmoinen jännä, niin kuin punchline on se joku, kun kirjoitetaan punchline, eli se, että tavallaan vitsissä se kohta, jossa se sana tai isku tai lause, jossa sun olisi tarkoitus nauraa. Niin tossa se on jotenkin, se punchlinehan tapahtuu aina sen vitsin kuulijan päässä. Jos koomikko sanoo sen punchlinein, että näin, niin sitten se vitsi ei toimi. Tossa se tavallaan just, sä kuulet sen omassa päässä sen hi. Ja nimenomaan se on se on niinku kaksi sanaa hi, ja ne on eri, eli sillä mä hiitin. Toki sieltä voisi löytää se, että hän on ollut ensin musta, sitten valkoinen, ja black or white, mutta se ei ole niinku naurattanut ja mua. myös sitten, että siinä yhdistyy se, niin kuin, totta kai toi itse premissi. Androgyyni, ehkä vähän henkilö. Joo. Mutta sä vastasit sitten tähän, ja täytyy kyllä sanoa, että tää on nyt pakko käydä läpi. Tää oli sun vastameemi tähän. Mä en tiedä, oliko tää jotain läppää vai mitä, mutta Michael, selitäs mitä helvettiä. Joo, eli Michael, ja näkyykö tässä koko kuva jotenkin? President of Ireland. Tää on koko president. kuva. Ilman kontekstia, tää on koko meme. Pitäisi nauraa kohteliaasti, mutta nauretaan nyt silti. Kyllä mä nauretaan. Eiks vaan? Mutta et sä osaa selittää, miksi on. Joo. Tyyppi on niinku jotenkin menninkäisen näköinen. Se on vähän silleen hämmentynyt, että se tosiaan on vittu Irlannin presidentti. Ja sit mikä se nimi on? Se on Michael. Niin. Joka on tavallaan siinä on vähän silleen, että onko se Michael the first vai onko silleen Michael some dude. Mutta jatkumana tälle Michael Jacksonille se mun mielestä sitten toimii. Joo. Hyvä pointti. Muuten aika kirahvivitsi tai absurdi. Joo, pidän suuresti. Tämmönen tyypillistä Gen Z-huumoria, tämmöistä meta-ironista, täysin absurdia kontekstista tavallaan irrottautunutta. Jotenkin sitä sun aiempaa vitsiä ei pysty olla näkemättä kontekstissa. Okay. Tai siis nyt me eletään nyt tätä päivää tässä paikassa, me jutellaan nimenomaan me tässä, tämä on neuvottelijapodcast. Kaikki nämä jollain tavalla on mukana tässä hetkessä, kun mä näen sen, että sä näytät ton meme. Mutta sitten mä näen tämän memen ja mä ajattelen, että
Mä en yhdistä tätä yhtään mihinkään. Kyllä. Vaan siihen, että tää on President of Ireland Michael. Aika hauska juttu. Joo. Niin. Plus sitten tuossa on tilaa. Mä voisin nähdä, toi olisi sellainen, että mikä tahansa ryhmächatti voisi omia Michaelin itselleen edelleen vitsinä, mutta että se muuttaisi muotoaan täysin. Se lyödään pöytään aina tietyssä tilanteessa. Michael tuli sieltä ryhmächatissa näin. Ja se olisi joka porukalla se olisi omansa, että mitä se tarkoittaa. Että tossa on niin kuin toi Michael, ja nykymeemithän on monesti semmoisia tyhjiä astioita. Niiden merkitykset elää ajassa ja muuttuu ihan totaalisesti. Toisin taas sitten vanhemmat vitsit, he kautta he, on selkeästi, niin kuin, että se on muutaman vuoden Michaelia vanhempi vitsi, koska se on niin kuin solidimpi, että mitä se on. Se merkitys ei hirveästi muutu. Kyllä, joo. Joo, ja on sitten Mun vitsi taas oli niinku boomereen kaikista, koska mun koominen silloin, että milloin mä oon ruvennut ihailemaan ja ajattelemaan komikkaa, se oli just Bushin aikakaudella, The Daily Show, niinku, että sitä tarkoittaa vitsi, sitä tarkoittaa olla hauska, on se, mitä Jon Stewart teki The Daily Showssa. Tämä on hauskaa, koska mä innostuin komiikasta Obaman aikana. Jännää, että miten meillä on vähän sama ihminen. Joo, mutta oli sitten sit sanoit, että yksi Saturday Night Livein ankkuri oli kans sun suosikkeja, joka Norm MacDonald. Joo, se oli nuorena hauska, mutta mä yritin siis katsoa sitä vanhempaa tuotantoa sitten, niin se oli vähän niinku semmoisia pitkiä strukturaalisia vitsejä. Kyllä. Mutta sitten sillä oli semmoinen tietty omanlaisensa ilme. Paineinen tapa niinku kertoa niitä. Ja sitten sillä on aina semmoinen... Se kertoo maailman tylsintä vitsiä, mutta siinä on läsnä koko ajan se fiilis, että sen päässä ratkeaa verisuoni hetkellä minä hyvään. Kyllä. Mutta siis tämmöinen uutisvuoto-tyyppinen tai niinku uutisille niinku naureskelu livenä homma, niin mun mielestä Saturday Night Live toi sen niinku tosi terävänä sitten. Ja sitä yritti Renni Harlinkin tuoda sitten Suomeen, mutta se ei kauan sitten elänyt. Mutta tietyllä tavalla sitten uutisvuoto, joka oli brittiläistä huumoria, niin eli hyvinkin pitkään. Ja itse asiassa Norm MacDonald oli myös sun mun mielestä lempparikoomikon Ricky Gervaisin näiden Golden Globe-keikkojen esi-isä jollain tavalla. Siis sähän oli ensimmäisiä ihmisiä, jotka meni näihin urheilugaaloihin ja tämmöisiin tilanteisiin. Oli siis veti ihan vastoin sitä omaa rooliaan sen rutiinin. Jossa jälleen kerran on jotain tiettyjä tasoja, mitä ei niin kuin saisi ylittää, mutta sitten koomikon tehtävä nimenomaan puhkasta. Jep. Siis tämä oli just silloin, kun OJ mun mielestä oli tuomittu, tai sitähän, tuomittiko se? Siis siviilioikeudessa tuomittiin. Ei, rikosoikeudessa ei. Niin, just näin se meni. Niin, kuitenkin kohu oli iso. Ja silloin oli joku tämmöinen äijä jossain jengissä. Ne valkoiset ihmiset tuomittiin. Hei, mä olin kuulee Etelä-Valtiossa. Mä olin New Orleansissa. That man is guilty! 95, kun tää tapahtui, niin me katsottiin sieltä telkkarista sitten, ja siellä oli paljon pettyneitä valkoisia naamoja, kun se tuomio tuli. Tämä oli ihan kuulen klassinen rotukysymys. Kyllä oli vahvasti. Ja nimenomaan sulla on Norm MacDonald, valkoinen koomikko, tulee lavalle ja sanoi jollekin tämmöiselle amerikkalaiselle jalkapallon pelaajalle, joka on voittanut tämmöisen Heisman Trophyn, tämmöisen MVP-palkinnon siltä kaudelta, ja sanoi, että onneksi olkoon, bla bla bla, kuka ikinä ootkaan, onneksi olkoon tästä voitosta, kukaan ei koskaan voi viedä tätä palkintoa pois sulta. Edes tapa sun vaimoita ja tarjoilijaa. Sitten voi. If it doesn't fit you must quit oli tämä, jolla se voitettiin. Kyllä. Joo, mutta siis ehkä tuosta sitten meemeistä, niin niissähän on aina tämmöinen kuvakonteksti, ja usein se lähtee elää se perusrunko, ja siihen vaan vaihdetaan niitä sanoja sitten, ja ne toimii, mutta siitä on sitten semmoinen niinku truismi, että left can't meme, joka siis osittain tarkoittaa, että aika vähän näkee vasemmiston luomia meemejä oikeistosta. Hyvin paljon näkee oikeiston luomia meemejä vasemmistosta, niin mitäs mieltä te olette tästä väitteestä left can't meme? Se on jännä, koska poliittisen satiirin suhteen se on ollut just päinvastoin. Se oli niinku iso keskustelu aikoinaan, mutta ei nyt. Nimenomaan aikoinaan. Se nyt oli, että siellä on tämä woke-kupla sen miksi rikkonut. kaikki komiikka on niin vasemmistolaista? Niin. Se oli se kysymys. Sitä niin pohdittiin. Ja sitten tavallaan niin kaikki oli silleen, että no totta kai se on vasemmistolaista, että ei oikeasti ole mitään hauskaa. Niin, tämä on tämä pointti silleen, jossain jenkki high schooleissa kaikki ne konservatiivisten perheen lapset silleen, että sä menet tonne teatteriklubiin, sä oot tommonen nynny, sä oot tommonen, ei ihme, että vasemmista voitti kulttuurisodan. Niin. Jos toi oli sen konservatiivisen oikeiston asenne tämmöisen kevyyttä taiteita kohtaan. Mutta siis tuossa sun pointtiin, niin se riippuu vähän, että mistä toi väite tulee. Jos sä väität, että koko internet
koko internetin universumi, ja sitten otetaan se otantana, ja sitten mitataan, vaikea sanoa. Mutta tietysti riippuen algoritmista ja mitä internet sulle syöttää. Mäkään en kyllä allekirjoita tuota. No okei, mutta niin. siis kun Jenkeissä... Dirtbag left. Niin. Joo, no mutta sitten ehkä tämä on tätä Jenkki väärinymmärrystä, että niin kun siellä liberaali tarkoittaa demokraattia ja sitten libertaari, eli vapauden kannattaja on sitten oikeistolainen. Niin tietyllä tavalla vasemmisto on ehkä sitten tukahduttavaa. Mutta mä voin tukea sun väitettä vielä kuitenkin sillä, että iso osa nettikulttuurista, tietyn näköistä nettikulttuurista, synnytetään muhiin ja kupliin 4chanilla, joka on ehdottomasti oikealle kallellaan niin kuin siinä kamassa, mitä se tuottaa. Et se niin kuin voi olla tuon ajatuksen taustalla, että iso osa niin kuin deep fried memeistä, mitä tulee, niin ne tulee aika semmoisilta niin kuin kellarissa oikeistolaisittain ajattelevilta nuorilta jäbiltä. Kyllä, ja sieltä tulee kyllä hyvin memei, pakko sanoa. Niin, joo. Tosi hyvin. No liittyisikö siihen, että sitä ei sensuroida, että tavallaan se on täysin niin kuin likaviemäistä. kun plus taas sitten totta kai niin kuin vasemmistolla on tietyissä aktivistipiireissä ja sitten jollain tavalla niin kuin laajemmassa piirissä semmoinen niin kuin tietty varovaisuus siinä, että miten puhutaan. Niin totta kai se hinnaa sitä. Joo, mutta jotenkin niin kuin vasemmistolaisuudesta, liberaalista tai progressiivisuudesta ylipäätään, jos halutaan maalittaa niin konservatismi ja progressiivisuus, niin sulla on enemmän, progressiivisuus on enemmän corporate nykyään Amerikassa, joten siinä mennään enemmän niillä pelisäännöillä. Joo. Niin kuin salonkikelpoisuus on vahvempaa. Nike on mukana Black Lives Matter ja Neil-hommissa ja näin. Niin, se on niin teennäistä tämmöistä niin kuin suuryhtiöiden mainospesua. Ja joskus, ja itse asiassa mä oon ehkä vähän, jos pitäisi valita, että kummalle puolelle mä menen, niin kyllä mä oon enemmän progressiivinen ja mä katson ehkä maailmaa siltä kantilta, niin kannattaa myös nämä mun sanomisetkin vähän katsoa sen kautta. Mutta kyllä moni tämmöinen niin kuin ura-uurtava ja oikeasti semmoinen komiikka, mitä nykyään näkee, jossa tulee mieleen se, että okei, nyt tässä on osuttu johonkin, niin se on usein sitä NS-vastapuolen, tai siis jotain sille, että kyseenalaistetaan tätä progressiivista jollain tavalla kaanonia, mitä tässä kulttuurissa muodostuu. Mielestäni on tosi freesiä nähdä semmoista. Eli silleen mä ymmärrän kyllä, että koska puhutaan tästä punching up, niin aina halutaan tietenkin nähdä, kun puhutaan komikasta, niin halutaan nähdä, että kuka lyö ylöspäin. Niin kyllä nykyään mun mielestä lyödään ylöspäin ihan aiheesta tätä niin kuin progressiivista jotenkin mainstreamia vastaan joskus. Ja mun mielestä on, niin siltä kannalta mä näen sen. Et kuitenkin just nyt tällä hetkellä Amerikassa on demokraattipresidentti ja ylipäätään niin kuin tämä corporate skene näyttää enemmän liberaalta kuin konservatiiviselta, niin siihen kohdistuu enemmän huumorihyökkäyksiä, I guess. Niin. Näin, ja sitten Suomessa, kun ei oikein muuta ollutkaan kuin vasemmistoa vallassa tässä, niin sitten voisi ajatella, että siinä tulisi enemmän niin kuin huumoria siinä, mutta en tiedä, onko sitten Karin jälkeen Hesarissa sitten ollut niin semmoista purevaa oikeasta huumoria tässä sitten. Niin, ei Kari en Suomalaisen. osaa sanoa. Niin. Ei välttämättä. No mutta sitten tästä huumorin tyypeistä siis yksi tavallaan tämmöisen gag-huumorin kaava on niin kuin yllättävä totuus. Eli sä vaan niin kuin lauot totuuden ja sitten aivot rekisteröi, että niinhän se olikin ja yllättävää, ha. Mutta sitten no ensinnäkin tuosta väitteestä, ootteko suunnilleen samaa mieltä? Joo, tai mikä gag? Mitä niin. Mutta voinko mä vähän muuttaisin koska siis mulla on ongelma sen sanan totuuden kanssa. Se on tavallaan totuus, mutta se on enemmän näkökulmallinen totuus. Sori, mä oon niin anaalinen nörtti. Sorry. Siis gag on mikä, koska vitsi on joke, mutta onko se niinku fiktiivinen, esitettävä vitsi vai kirjoitettu siis vitsi tavallaan, vai mikä? Lause, kokonaisuus, jonka pitää saada naurahdusaineen. Eli kyllä se on niinku vitsi. Niin. Mutta mä vielä, että gagi on niinku fiktiivinen pieni vaikka tarina. Mutta siis pätee tämä niinku pidempääkin kehittely, että sulla voi olla 3 miestä menee baariin ja ja sieltä lopussa tulee se flippi, niin se on se yllättävä totuus tässä. Eli ei se niinku, en väitä, että tämä on niinku yhden huumoriformaatin niinku ainoa. Okei, tämä on niinku vain synonyymin vitsi. Niin nimenomaan, mä käsitin kysymyksen silleen, että mikä saa punchin toimimaan. Niin, punchline, joo. Okei, just näin. Niin mä oon samaa mieltä sunkaan jollain tavalla ehkä, mutta mä vaihtaisin sen sanan totuus, ikään kuin näkökulmallinen totuus, tai jollain tavalla, me ei puhuta faktasta samalla tavalla, tieteellisen metodin kautta löydettyä faktaa, vaan siis nimenomaan sille, että sä osaat koomikkona tuoda esille jonkun osan sun maailmankuvaa tai jonkun näkemyksen jostain asiasta, jonkun uuden näkökulman asiaan. Se on mun mielestä se totuudellinen, mutta se ei välttämättä tarvitse olla kirjallisesti totta sen punchin.
Mutta sä löydät jonkun oivalluksen, jonkun uuden näkökulman. Joo, ja siis Englannissahan toimii paremmin, koska sä voit ilotella sanoja monimerkityksyydellä. Eli siis Suomessa ikävä kyllä sanat ei ole kovin monimerkityksellisiä, koska meillä on foneettinen kieli, niin Englannissa sulla voi olla samalla ääneyhdistelmällä hyvinkin erilaisia sanoja. Ja Ai paneja. Ei välttämättä paneja, vaan niin kuin, otetaan nyt paska esimerkki vaikka avioliitosta tai eroamisesta, niin että tuolla Amerikassahan sulla on niin kuin useita sormuksia, kun meillähän mennään usein niin kuin yhdellä sormuksella naimisiin. Niin että 3 stages of marriage. It's the engagement ring, the wedding ring and suffer ring. Joo, kyllä. Näin, niin siinä tavallaan se ring vaihtoi merkitystä jopa niin kuin sitten, Just näin, että se oli kyllä. vain sanan osa, mutta niin kuin esimerkkinä, että se ei välttämättä muista ole gag, vaan se niin kuin tavallaan kuljettaa sitä ring-sanaa niin kuin eri merkityksissä avioliiton yli. Niin kuin, jos oli se, että mikä saa vitsin toimimaan, niin mun mielestä se on se niin kuin kuulijan päässä tapahtuva ajatusloikka. Se on se, mikä aiheuttaa sen naurun pyrskäyksen. Se on niin kuin se, mihin tavallaan koko setappi tähtää. Setappihan vie monesti, niin kuin se ohjaa ajatukset johonkin tiettyyn. Se ohjaa kuulijan niin kuin ajattelee jotain tiettyä uraa pitkin, ja sitten se, mitä punchline tekee, se paljastaa, että uran olisi pitänytkin koko ajan olla tässä, mutta sä joudut itse tekemään sen loikan siihen niin kuin eri niin kuin loogiselle, että sen pitää olla samassa loogisessa, niin kuin, että se ei voi olla ihan silleen absurdia, niin kuin, että kettu käveli kauppaan ja kala, näin, että se ei niin kuin, voi, näin. Michael. Hauskin asia, mitä sä oot saanut tässä jaksosta. Mutta et se, niin kuin, se mekanismi on se, että sen vitsin kuulijan päässä tapahtuu semmoinen pieni, mutta riittävän pitkä loikka siihen punchlinein niin kuin paljastamaan todellisuutta. Just niin, se on niin kuin se mekanismi. Joka on johdonmukainen sen aiemman ikään kuin ketjun kanssa, päättelyketjun kanssa, mikä on nimenomaan tosi oleellinen pointti. Poliittisessa satiirissa sitten taas vielä tämä loikka tapahtuu sillä tavalla, että sen loikan aikana paljastuu jotain siitä, että mitä me koko ajan ajateltiin tästä ihmisistä. Monesti on silleen, että en tiennyt, että näin voi sanoa presidentistä. Siihen niin kuin tulee semmoinen lisäsatisfaction siitä, että se paljastaa jotain meidän ympäröivästä maailmasta. Samalla hetkellä, kun me tehdään se vitsin aiheuttama ajatusloikka, niin me niin kuin saadaan kiinni jotain uutta tästä yhteiskunnasta. Kyllä. Joo. Sitten kun taas tartut tuohon gagiin, niin sitten running gag on, että sä niinku toistelet sitten niitä teemoja, että jatkaatko niitä tätä mun paskaa avioliittovitsiä, niin nyt kun me establisoitiin, mihin tämä menee, niin love is grand, but divorce is at least 100 grand, eli maksaa 100 tonnia. Näin, niin tavallaan nyt mä toistin sitä aikaisempaa paskaa niin kuin avioerovitsiä niin kuin tuomalla sen niin uudestaan peliin. Joo, mutta siinä on sama. Sä luot sillä setupilla, Love is Grand, sä luot semmoisen uran, mihin ajatukset lähtee, että joo, love on niinku hienoa, upeata ja tämmöistä ja näin, but divorce is, ja sä edelleen saat uralla, että joo, jotain upeata, mitäkään sieltä on tulossa, jotain niinku näin, kamalaa, hirveetä, jotain tämmöistä, divorce is 100 grand, se olikin koko ajan, niinku puhuttiinkin rahasta, siinä on se pieni loikka, ja se on niinku, siinä on niinku vitsin peruspsykologia. Ja se toistaminen on tärkeää. Andre Wikström sanoi, että vitsi pitää toistaa vähintään 3 kertaa ennen kuin se on hauskaa. Tässä tulee hauskaa uudestaan. Se voi aika kertaa hauskaa, toka kertaa se on taas tylsää, ja 3. kertaa se, että miksi enää toistat samaa läppää, 4. kerran se on taas hauskaa. Joo. Oletteko te nähnyt Family Guyssa on tosi kuuluisa pätkä, missä Peter loukkaa jalkansa? Niin se toistaa tätä. Joo. Ja se kestää. Joo, se koira on mun suosikki siinä. Ja sitten se, niinku, se ei jatku. Ja sitten se on jatkunut vähän aikaa ja se, niinku, se käy vaiheittain ja se on aivan hysteeristä, kun se jatkuu. Sitten se ei huvita. Se edelleen jatkuu. Sitten se taas alkaa huvittaa ja se on upea. Joo, noi piirretyt on mielenkiintoisia. Siis en ole kyllä Simpsonia enää nyt jaksanut muutamaan kauan katsoa, mutta pitkään mä sitä kestin, että useita kausia. Useita vuosikymmeniä. Joo, sitten tästä huumorin suhteellisen lähellä oleva laji on toi improkomedia. Ja siis... Saanko mä haluan sanoa ääneen sen, että miksi mä en ole hauska enää? No. Ja mä haluan niinku valitella, ja mun mielestä se, niinku, mun seuraava valitus tavallaan niinku paljastaa paljon komiikan toimintaperiaatteesta ja varsinkin vitsien kirjoittamisesta. Mulla oli siis oma telkkariohjelma, siis poliittinen satiiriohjelma. Mitäkään me tehtiin sitä? 4 vuotta, 5 vuotta, jotain tämmöistä.
Ja se tarkoitti, että kerran viikossa tuli jakso, ne käsitteli sen viikon uutisia ja sitten siinä niin kuin vitsailtiin siitä ja näin. Sitä tehtiin aika pienellä ja tiivillä porukalla. Henri Lehto oli meillä se niin kuin varsinainen punch kirjoittaja. Henri Lehto, joo. Mä oon tuttu stand-up-komikko. Kyllä, niin, ja hän on niin kuin kova ammattilainen ja niin kuin näin. Ja myös mä tein tietenkin kaikkeni, vaikka mä niin kuin vastasin niin kuin juttujen kirjoittamista, niin kuin, että siinä aina oli myös joku niin kuin oikea asia, mistä puhuttiin. Mutta mä parhaani mukaan yritin tehdä sen, kirjoittaa sen mahdollisimman hauskaksi, totta kai. Mä aloitin nollista, mulla ei ollut mitään hajoa, mikä on joku vitun punchline, ikinä kuullutkaan semmoista, kun mä aloitin tekemään telkkariohjelmaa, mikä on mun niin kuin vitun tyhmä tapa tehdä asioita, että mä alan tekemään asioita ilman, että mä osaan niitä ja opettelen tehdessäni. Näin. Sitten loppujen lopuksi mä niin kuin opin pikkuhiljaa siihen, että miten se toimii, ja sitten kun sä kirjoitat vitseä, niin sä koko ajan niin kuin ajattelet silleen, että tulee vastaan joku vai, että ministeri sanoo näin. Sitten sä mietit koko ajan silleen, että se on vähän niin kuin tämä toinen juttu. Näin. Ministeri sanoo, että oispa nikkeliä, vaikka jostain kaivoksesta, ja sitten sä mietit, just vähän niin kuin se oispa kaljaa meemi. Näin, että sun aivot pikkuhiljaa koulittuu siihen, että ne koko ajan niin miettii, että mikä on melkein just samanlainen, että missä on mahdollista tehdä se pikku loikka. Sitten kun tuota tekee vuosikausia sille, että joka asia, mikä sulla tulee arkielämässä vastaan, niin sä koko ajan vaan oot silleen, että mikä toi on melkein niin kuin toi on vähän niin kuin näin ja näin. Ja se on hirveän miellyttävä fiilis, koska silloin aivot niin kuin treenautuu salaman nopeiksi semmoisiksi yhteyksien etsijöiksi. Silleen, kun tää on vähän niin kuin tää on vähän niin kuin, hei toi sanoo nyt näin, mutta viime vuonna se sanoi näin. Koko ajan tulee semmoisia yhteyksiä. Se on niin kuin melkein semmoista aivolihasjumppaa. Ja sillä tavalla nämä parhaat, ainakin niin kuin poliittisen satiirin kirjoittajat toimii, että niiden aivot on semmoisia niin kuin yhteyskoneita. Joka sekunti tulee se, toi on vähän niin kuin näin. Ja se on hirveän miellyttävä fiilis, koska silloin aivot silleen säkenöi jatkuvalla syötöllä. Okei, sitten ohjelma loppuu, niin kuin rahat loppuu, kaikki loppuu, niin kuin tuli musta lama Suomeen ja näin. Ja sitten mullakin niin kuin komiikan kirjoittaminen jäi. Ja se niin kuin aivolihaksen, se niin kuin ton niin kuin noiden loikkausten jatkuva tekeminen jäi pois. Ja sitten se taito lähtee surkastumaan. Jep. Ja sitten kun sä treenaa sitä aivoa, niin sit en mä pysty enää, jos Putin sanoo mitä hyvänsä, niin ei mulla tule yhtään mieleen, että no hei vitsi, tämähän on just niin kuin se papukaija siinä, niin kuin, että mulla ei tapahdu tuommoista. Ja mulla on ikävä sitä, mulla on tosi ikävä sitä fiilistä, missä tuli sille, niin kuin koko ajan syttyi joku lamppu päässä. Jep. Ja koomikoilla on just sitä, sitä mulla on ikävä. Mä muistan tuon mun stand-up-ajolta kanssa silleen, että oli paljon nopeampi keskusteluissa kanssa. Joo, kyllä. Oli oikeasti silleen, kun sosiaalisissa tilanteissa. Kaverit jutteli näin, ja sä pystyit heittämään sinne väliin niin kuin 3 kirjainta, jotka heräytti kaiken. Jep. Ja se oli ihana fiilis. Jep. Ja sitten ihmiset on silleen, no mutta Tuomaksella tommoinen olisi komikko-ohjelma, sä oot tommoinen koomikko. Niin, just näin. Hyväksynnä siitä. No, mutta otat sinne uutisen raporttipodcastiin taas viikon vitsin, niin siitä se lähtee liikkeelle. Ja treeniksi riittää, jos kertoo yhden vitsin viikossa, niin se on. Mutta mä tein tosi rasittavana avioliittojen välissä, kun yritin sillä hurmata naisia varmaan tai jotain, niin Englannissa pärjää kyllä. Siis tavallaan sä voit ottaa aina niin kuin, ja sitten onko tämä nyt Leikola, joka vetää näitä ass-vitsejä ja muita tuolla, jotka on tosi hyviä, niin tavallaan niin ulkopuolinen näkee sen niin englannin hassun sanarakenteen paremmin, että sä voit niin kuin aina tarttua johonkin sanaan ja tehdä siitä niin kuin flipin sen foneettisen perusteen muodolla. Tai joskus sä voit niin kuin jakaa niitä sanoja niin kuin palasiin, niin mitähän mä nyt sanoisin, vaikka nyt mandate, joka siis tarkoittaa, mä oon investointipankkiiri, että siis toimeksiantoa, niin mandate. Niin sit sä voit siitä heittää, että on deittaillaanko tässä miehet, niin keskenään ostetaan firmoja tai muuta. Siis tämmöistä. Näin niin kuin vain esimerkkinä, kun se sana tulee ekan kerran, niin sä voit heittää toi ja saada siitä pienet niin kuin naurut siinä porukassa, koska ne englantilaiset, ne ei todellakaan tajua rakennetta siellä sisällä. Niille niin, se on vaan niin kuin yksi sana. Kyllä. Eli niin englanti on paljon helpompi. On. Englanti on maailman paras kieli. No niin. Mutta nyt jäi tämä impro-läppä niin tosiaan, että siis se on vähän niin kuin erilainen kuuloma. Siis mutta kiitos Tuomas, että jaoit. Joo, kyllä, ja sä oot toipuva koomikko, mutta sä voit palata sinne. Suosittelen uutisen raporttipodcastin loppuvitsiä. Mä haastan sut seuraavalla viikolla pelkästään käkejä sinne Natosta. Mä aina sen podin jälkeen jotenkin silleen, niin mä saan näitä kaikkea. Ja itse asiassa mä saan siitä sun uutisen raporttipodcastin. Te ootte ruvennut jo vähän vitsailemaan siitä keskenään, siitä sun R-stä, että kyllä se sieltä tulee. Se on se P ehkä enemmän. Siitä on jotain meemejäkin tähty, että miten lujaa se tulee. Poppaat, se on P.
Hei, älä poppaa sun peidat. Joo, mutta tässä on niinku esimerkki jo hyvästä impro-alusta, eli tavallaan niinku myötäillään teemaa, eli lähdetään niinku vetämään. Ja siis se on musta hienoa, että niinku hyvän tahtoisesti suhtaudutaan siihen, mitä kaveri lähtee viemään, ja viedään sitä palloa siihen samaan suuntaan. Kyllä. Sä oot käynyt improkurssin, mä en tiedä, ootko sä käynyt, mutta aina pitää sanoa joo. Aina juuri nimenomaan myötäily, se on se tärkein asia. Joo. Kyllä. Ja sitä voi testata aina niin kuin sitten peruskaavalla, että what comes next, tai sitten myötäillään koko ajan, ja sitten sitä gaggihän lopettaa sen. Eli sä et enää voi gaggista palata improon. Eli se on lopettava se, niin kuin se kehittely siihen, kun joku heittää semmoisen niin kuin loppu vitsin siihen. Mutta siihen asti se katselijat tykkää siitä myötäilyn aallosta, mitä siinä tapahtuu. Että Muistatteko, ennen oli, silloin kun mäkin olin nuori vireille 6-vuotias, niin silloin oli semmoisia ohjelmia, kun Suomessa oli semmoinen Nyhjää tyhjästä. se oli aivan helvetin. Se oli niin kuin Ei mitään improkomedia hajua. nimenomaan. Joo. Ja sitten tämä kuuluisa englantilainen, tai siis amerikkalainen versio tästä on, mitä Drew Carey juonsi. Niin, Whose Whose Lines It Anyway. Whose Line Is It Mä olin Anyway. lämpäämässä, Impro. mä lämpäsin Greg Proopsia Helsingissä Savoiteatterissa, se oli hienoimpia stand-up-kokemuksia, mitä mulla on koskaan ollut. Kyllä. Ja sitten me juteltiin Greg Proopsin kanssa siinä ulkopuolella, mä sanoin sille, että joo, mä oon vaan tämmönen open mic-koomikko, mutta hauska tavata sille, että älä ikinä sano open mic-koomikko. Me ollaan kaikki aina koomikoita, ja sitten mä lopetin puolueet sen jälkeen. Joo, Kyllä. tässä Joo. on toipuneet alkoholista. Mutta impro oli annoista. kanssa, se oli tosi Niin. vaikeeta. Siis mä kävin sen yhden kurssin ja en niin kuin ikinä esiintynyt impros missään. Toisaalta niin kuin elämä on yhtä impro, mutta siis se on semmoinen, mikä vaatii massiiviset määrät treenejä. Mutta sitten siinä on muutamia, aivan totta, ja et myötäilet aina, mutta sitten tämä statusinteraktio, että tavallaan välillä sä oot niinku pompöösi, ja sitten ne muut nauraa sun selän takana, ja mä en tiedä nauraako toi mulle tossa, mutta sen olisi hyvä, se voisi siellä jotain hiitellä tai muuta, kun mä tässä pompöösinä selitän sitten, ja sitten sä jatkin kiinni siitä, ja sitten taas sä siellä jotain selität. Niin siinä on tämmöisiä tiettyjä niinku tekniikoita, mitä siinä voi tehdä, jotka niinku elämöittää sitä Kyllä. kuvioon. Miten te olette mieltä siitä, tai tämä on tosi avoin kysymys, mitä se kertoo ihmisestä, jos on huumorin tajuinen? No avoimuuden openness, tässä on tämä Big Five-teoria, mikä on kai validoidu niin psykologinen profiili, että niin silloin se avoimuus on niin tietynlainen, just että näkee ne connectionit, eli niin tavallaan, koska sun mieli etsii niitä yhdistelmiä, niin silloin sä oot niin avoin ja tavallaan luova. Eli se on niin hyvä, ilman muuta hyvä ominaisuus. Mun mielestä siihen liittyy myös jossain määrin visualisointikyky. Tarinoiden niin kuin kyky visualisoida ne. Joku alkaa selittää jotain juttua, niin sä jotenkin näet ne sun päässä. Se on jonkunnäköinen, ei vaatimus, ei missään nimessä vaatimus, mutta se jotenkin edesauttaa sitä, että sä hyvin todennäköisesti pystyt näkemään, että sit jotain hassua tapahtuu, niin sulla käy ehkä joku hauska ilme tai jotain semmoista niin kuin mielikuvituskykyä siinä on. Kyllä, joo varmasti. Mulla ei siis ollut mitään vastausta tähän, tämä oli vaan tämmöinen kysymys, mikä tuli mieleen, mutta varmaan, mutta eikö siihen liity tietyllä tavalla ainakin joissain tapauksissa jonkunnäköinen rohkeus myös, se, että kehtaa sanoa se, mitä ajattelee, ja se, että kehtaa sanottaa sen, mitä, tämä ehkä siis, mä en usko, että tämä on mitenkään tasaisesti jakautunut ominaisuus koomikoista, tietenkin se riippuu siitä, minkälaista komikkaa tekee, mutta ylipäätään, tämä ei ole mun idea, mutta tämä on mun mielestä ihan hyvä jotenkin metafora sille, että mikä koomikko on parhaimmillaan. Jollain tavalla sä oot moraalinen salapoliisi. Sä tutkiskelet nimenomaan sitä häilyvää, harmaata moraalin oikean ja väärän rajaa jollain tasolla. Teet sen joko hyvin tai huonosti. Jos teet sen huonosti, niin saat kuran niskaan. Jos sä teet sen hyvin, niin susta tulee menestynyt superstara niin kuin Ricky Gervais. Ja sitten eli se rohkeus olla. Mehän ei yhteiskuntana anneta koomikolle mitään laillisia erivapauksia sananvapaudellisesti. Siis koomikkohan on samojen lakien alla kuin me muutkin, mutta jollain tavalla me annetaan jonkunnäköinen eettinen ja taiteellinen vapaus niille tutkia näitä asioita, koska me luotetaan siihen, että tämä tyyppi osaa. Niin siihen osaamiseen liittyy mun mielestä kyllä rohkeus aika oleellisesti monella. Joo, ehkä tuohon voisi tarttua siihen niin kuin vähän tylsempään kulmaan. Mä tein siis tämmöisen uusi neuvotteluvaltakirjan, niin sitten mä haastattelin väitöskirjansa huumorista tehnettä Taina Vuorelaan, joka hän oli tutkinut huumorin käyttöä työyhteisössä, niin sieltähän sitten löytyy tämmöisiä ihan eri ulottuvuuksia, että asiakas voi signaloida myyjälle, että tavallaan tilanteen deeskalointia vetämällä huumoria, johonkin tietysti se myyjä nauraa, koska
siis asiakkaalle nyt halutaan miellyttää hyvää mieltä ja tavallaan siinä on pieni valtasuhde. Eli tavallaan vitsillä voi avata, mutta vain se myyjä, ostaja, jos vitsailee myyjälle, niin se saattaa backfireata aika pahasti. Ja pomon vitsille nauretaan aina, ja alaisen vitsiin voidaan niinku olla sillä, että no, mitä sä siinä yrität, että ei naurata. Vähän niin kuin koulukiusausmentaliteetille, että sillä koulukiusatun kaverin, vaikka se olisi maailman paras koomikko, niin sille ei naurata, koska se on siellä valtahierarkiassa niin alhaalla, että se ei vaan kuulu siihen dynamiikkaan. Niin, ja sitten jollekin... ihmiset ihan täysiä kusipäitä. Niin, mutta siis sitten taas se paska bully, niin sille nauretaan sen valtaposition tulevan vitsin kautta. Mutta siis tässä on siis tämä tämmöinen, että siis se ei ole vapaaehtoista se huumori, vaan se liittyy valtarakenteeseen. Joo, kyllä. Varmaan monella tavalla, joo. Tai siis niinku huumorihan ei mitenkään irrallista, sehän liittyy vähän niin kuin se sun meme jollain tavalla. Että mulla tulee mieleen, mä siis niinku mä en ole triggeröitynyt ihan tää. Joo, oot selvästi. Joo, hän sieltä voke-merkitykset ja miettii, niin siellä oli nyt joku piilorasisti ja heitti siellä ja huonoa sukupuolien dysforiaa ei ymmärretä. Mutta kaikki tää tulee mieleen siis, koko tää asetelma, että missä niinku, miten mä näen ton. Niin totta kai mulla tulee, siis tämähän on enemmän kuin Michaelista, Irlannin presidentistä puhutaan, niin puhutaan niin kuin ihmisten ylipäätään näistä pronomineista ja näistä, niin se on paljon enemmän framilla, niin mulla syöksyy se konteksti siihen. Joo, ja Ricky Gervais, joka siis, sehän oli ihan yllättävän paska, kun se oli siinä 11 O'Clock Showssa, siis kun mä asuin tuolla Englannissa, sillä oli semmosia niinku rambling-vitsejä, jotka ei naurattanut ollenkaan, että mä rupesin nauraan sille vastentahtoisesti vasta The Officeissa, jolla jonka jälkeen mä oonkin naurannut kaikille sen kamalle, mutta hän tässä viittasi näihin Golden Globeihin, niin, hän piti siitä semmoisen todella klassisen dumauksen näille Kardashianin perheille, koska siellä on niin kuin osittain jo unohdin sen rakenteen, mutta Kardashianin joku isäpuoli vaihtoi sukupuoltaan miestä naiselle ja sitten ajoi kolarin. Ja sitten se vitsi oli siis sillä lailla, että but she didn't do much for the reputation of the women drivers. Ja tavallaan sen jälkeen, kun se oli niinku vaihtanut sukupuolen naiseksi ja muuta. Ja kaikki nauroi ihan hyvän tahtoisesti. Yep. Ja häntä ei niinku canceloitu siitä, vaikka se oli niinku todella niinku rajua läppää. Kyllä. Juuri nimenomaan tosta kehikosta. Kyllä, joo. Siis sanotaan silleen, että kun sä kysyit tässä ennen tätä jaksoa, sä näytät myös siitä, että sulla on sanottavaa, mutta se on nopea vaan. Että kun sä kysyt jotenkin, mä muistan mikä se tarkka muotoilu on, jos se muotoilu on tarkka, niin korjaa, mutta että onko Ricky Gervais, voiko Ricky Gervaisin kanseloida, niin mun mielestä se pitää olla tarkka siitä, mitä tarkoitetaan. Yksi, tarkoittaako sitä, että Ricky Gervais voi mennä lavalle sanomaan mitä tahansa ja sitä ei kanseloida? En usko. Jos se menee lukemaan jotain vilpitöntä rasistista manifestia, niin se varmaan kanseloidaan aika nopeasti. Kukaan ei halua mennä katsoa Ricky Gervais keikkoja. Niin, mutta se ei ole se, mitä kukaan esittää. Se voi kertoa minkä hyvän se vitsin. Niin nimenomaan. Eli siis se on se, eli tämä oletus pois. Eli että se ei ole niinku hahmona mitenkään niinku immuuni. Mutta se, että jos Ricky Gervais jatkaa nykyisellä tyylillään, niin voiko sitä kanseloida. Niin mun mielestä Ricky Gervais on yksi ehkä parhaiten suojeltuja komikoita tältä just nimenomaan, koska se on superstar. On selkeästi maailmassa ihan jäätävä kysyntä sille komikalle, mitä Ricky Gervais tekee. Plus kanselointi on jotenkin kuitenkin silleen, se on vähän uskoasia. Patse Louis C.K. kävelee ja siis kyllä siis tavallaan... Niin, mutta ei sen komiikasta. Niin. Ei, se oli koska se runkkaili ihmisten edessä. Ilmeisesti niiden luvalla. Niin se on vähän se ei ole mikään kuka tää oli tää oikeasti siis tää, joka laittoi nappeja naisten juomiin, siis tää musta koomikko. Bill Cosby. Se ei ollut mikään Bill Cosby, mutta kuitenkin sille, että se ei liittynyt mitenkään sen komikkaan se. Vai se oli niinku... Mutta kyllähän se paljon runkkuvitsi. Kertoo. Kyllä, mutta nimenomaan siis, sillähän oli siis tämä tosi, mitä se meni sen läppä silleen, Louis C.K. nimenomaan. Tämä oli paljon ennen sen kanselointia, se teki läpän siitä, että pedofiileista. Pedofilia siis se oli Saturday Night Livessa sen avausmonologi. Oliko? Se pedofilia, sen naapurin Jacques, paikallinen pedofiili. Joo. Ei tämä kanseloinut Louis C.K. Siis niinku, jos sä oot hyvä koomikko ja sä pystyt tuomaan esille sen hyvä, että tämä ei ole mitenkään pedofiilin tukemista, tämä on erilainen kulma siihen inhimilliseen kokemukseen, minkälaista on olla pedofiili, joka avaa jotain tämmöistä niinku tosi tabu-osa ihmistä. Mutta kuitenkin siis tähän ei liity mitään moraalista niin kuin, uutta kulmaa, että hei, ehkä meidän pitäisi, ehkä tämä pedofilia onkin aika ok. Vaan se on enemmän sitä, että ehkä me ollaan tuudittauduttu yhteiskuntana vaan tälleen tuomitsemaan tämä niin kuin täysin kamala asia ilman, että me ymmärretään se. Se on ehkä enemmän se kulma, mitä Louis C.K.-komikallaan haluaa tuoda esille. Mikä on mun mielestä ihan järkevää. Mä haluan sanoa ääneen vielä, että Louis C.K.
suurimpia neroja, mitä sehän maailmassa sikana on elänyt. Ja koomikko. niinku, I'm all for kaikkien sorrettujen puolesta, mutta kyllä sen jätkän pitäisi päästä takaisin äkkiä. Joo, siis se oli hyvä koomikko, tosi hyvä Kyllä. koomikko. Tuossa aikaisemmin tuli mainittu jo se Jimmy Carr, niin hän sitten vetää, niin kuin, hänellä tämä viimeinen tour on niin kuin, just tämmöinen, se nimi oli just niin kuin Last Tour, tavallaan se niin kuin, loppu 10 minuuttia sitten sanoo vielä, nyt mä tuun vetämään semmoisia vitsejä, sitten tulee niin kuin, tämän jälkeen mua enää nähdä, ja sitten se vetää niin kuin, aika rankkaa kamaa tyyliin, siis no paskaa olisi pitänyt nämä miettiä etukäteen, mutta on siis niin kuin, natseja kiitellään, tai pahoitellaan siitä, että ne ei kuitenkaan niinku nirhannut noita mustalaisia, että se oli se niinku punchline siinä vitsillä. Niin, että se meni niinku kyllä hyvin niinku the deep endiin siinä. One step further. Yksi oli hauska, mä näin tänään itse asiassa Jimmy Carr vitsin, se oli joku heckleri, joka sanoi, että milloin komedia alkaa, huutaa Jimmy Carrille, milloin ne vitsit tulee. Ja sitten Jimmy Carr silleen, että okei. Se sille, mikä sun nimi on? Rack. Sitten Rack, okei. No joo, harmi, vitsit alkaa kyllä kohta. Mistä alkaa vaan puhua. Oletteko ikinä miettinyt että kuinka epäreilu se on, että jos miehet paneskelee paljon, niin niitä kutsutaan playereiksi. Ja tämä on fakta. Yhteiskunnassa, jos miehet panee paljon, niitä kutsutaan playereiksi. Se on statussymboli. Mutta jos naiset panee paljon, niin niitä kutsutaan rackin äidiksi. Kaikilla joo, sillä aika mamasvitsejä kyllä paljon. Kyllä. Niin. Mä jäin vaan, sori kun mä reagoin niin hitaasti näihin Jonen käänteisiin tässä podcastissa, mutta mä haluan sanoa senkin ääneen, että se, miksi monesti mua ei naurata, kun mun ikäiset valkoiset miehet alkaa kertoa vitsejä transihmisistä tai mustista. Tai Abdul Karimista, joka lähti pois jostain ohjelmasta, koska Timo Soini. Näin. Niin mua ei kiinnosta se valta-asetelma siinä. Se ei ole se syy, miksi se vitsi ei naurata. Se ei ole sen takia, että tässä menestynyt 40-vuotias podcastaa ja nauraa näille sukupuolesta epävarmoille ihmisille. Se ei ole se. Vaan yleensä mun mielestä vitsi on ihan aidosti siinä, että kertomalla sen vitsinsä se ihminen paljastaa, että hän ei tiedä tästä hän mitään. tukahduttaa sen ajattelun, jolla tämän tilanteen voisi ymmärtää paremmin. Ei edes noin, ei noin pitkälle. Okay. Se vaan paljastaa, että toi kertoo vitsin asiasta, jota se ei ollenkaan tajua. Sillä se on aidosti oikeasti lukenut vaan vähän Twitteriä ja muodostanut koko tämän kuvan sen perusteella, että se ei tajua, se ei ole tavannut koskaan yhtään näitä ihmistä, sen suvussa ei ole yhtään tällaista ihmistä, mistä se puhuu. Sillä ei ole mitään näkemystä, mitä nämä ihmiset on puhunut koskaan. Se ei tajua, mistä nämä sanat tulee. Sillä ei ole mitään, ja se kertoo sen vitsin, ja se vitsi ei mitään muuta kuin paljastaa sen, että tämä ihminen ei ymmärrä, mistä se puhuu. Ja se on se, miksi se ei naurata. Ne niin kuin valtaa, mun mielestä niin kuin minä valkoisena, äärettömän varakkaana heteromiehenä saisin pilkata joka stand-up-keikalla kaikkia mustia, sorrettuja transihmisiä. Jos mä pystyisin tekemään se silleen, että mä niinku samalla osoitan, että mä ymmärrän, mistä on mä maailmassa, puhun. siis Paljon. Mutta se on tosi harvinaista, että näin tapahtuu, että ne ihmiset vaan avaamalla suunsa, ne paljastaa, että miten pihalla ne on. Niin, se on totta. Ja sen takia se ei naura. Tunsin piston sydämeksi tälle Iivan Puopolo niin tuhot tota jaksoa, niin me odotettiin, niin mentiin juurikin tuon päätään tässä viisasteluohjelma, jälkiviisaissa, niin tosiaan Timo Soini korvasi tämän niin Abdul-Karim. Siinä sitten vitsailtiin siinä, no olisiko meillä siis joku hahmo, jota me ei kestettäisi tässä, niin sitten mä sanoin, että no olisi kyllä vähän rasittavaa Juhan Backmanin ja Jaanus Putkosen kanssa vetää niin kuin viikosta toiseen sitä ohjelmaa, että varmaan niin kuin rupesi niin kuin, siinä vaiheessa niin kuin loppuu munkin suvaitsevaisuuden rajat. Kyllä. Mutta tavallaan paheksuin kyllä häntä sitä, että mä olisin halunnut nähdä, kun siitä olisi tullut hyvää niin kuin viihdettä, kun ne olisi väitellyt keskenään. Että mun mielestä se oli vähän niin kuin cop-out kyllä. Joo, munkin harmittaa se, mutta se ei ole mun valinta, mutta munkin harmittaa se, että niin tapahtuu. Mä oon ihan varma, että Maja Abdul-Karimia voisi pilkata silmittömästi tästä päätöksestä monella eri tavalla, mutta ne ilmeisimmät ei ne naurata ketään. On olemassa tyhmiä tapoja tehdä se, nimenomaan. Mutta kattokaa sen jakso ja pistäkää alapeukkuja sitten. Se on muuten siis tämä poliittinen niin kuin, tavallaan viisastelu, siis siinähän nyt ei sinänsä niin kuin, hirveästi vitsejä tule, paitsi mun huono laulaminen, mutta siis tämmöinen niin kuin keveä läppä päivän aiheisiin, niin sehän on vähän ehkä mitä sä teit, mutta siis sillai
kevyemmällä kulmalla, että käydään viikon uutiset läpi, mutta sillä vähän niin kuin nyrjäyttäen niitä kulmia niin kuin uusiin asentoihin. Niin siinä on tämä yllättävä totuuselementti taas sitten. Ja se niin kuin, ei ehkä naurata, mutta se hymähdyttää. Mulla on myös, mä voin myös sanoa vähän kompaten mikä on mun mielestä hyvin sanottu että se vitsin laatu ja se, mitä se paljastaa siitä kertojasta, on tosi oleellista siinä, että onko joku vitsi hauska tai ei. Et se ei ole vaan silleen, että eikö saa sanoa vitsejä tästä tyypistä. Et se ei tietenkään, tämä oli huono vitsi vaan, mä en tykkää tästä vitsistä. Niin siinä on myös se, ja mä oon huomannut vähän nyt, mä edelleen tykkään Dave Chappellesta, mun se on myös hyvä koomikko, mutta mulla on edelleen, mä huomaan, että mulla on nyt näiden viime vuosien aikana vähän tullut semmoinen, että okei, ehkä me ei nähdäkään, me nähdään vähän maailmaa eri tavalla pikkasen, ja se vähän vaikuttaa tähän, miten mä näen sen komiikan. Et mä oon ehkä niinku 5% cancelöinyt Dave Chappellin mun päässä. Ei mulla ole mitään tuomitse, mutta siis tää on vähän tätä, että mitä tää cancelöinti osittain myös on. Se, että ihmiset joskus saattaa mennä komiikka ja ajan henki jotenkin tietystä taiteesta ohi. Ja mä en tuomitse siis Dave Chappellin henkilöön, en olisi tavannut häntä, mutta siis nimenomaan, että kuinka paljon mä tykkään hänen komikasta ja miten mä suhtaudun jatkossa hänen vitseihin, jotka saattaa olla arkoja. Koska tuli mieleen se, että mutta mä en ole enää ihan varma, että onko tässä taustalla sama ajatus kuin mulla, tai onko tässä sellainen ajatus, jonka takana mä voin seistä, kun se kertoo vitsin. Mun kaverit, kun me oltiin koomikoita, tai siis niin kuin stand-up-bäkkäreillä, siellä kaikki heittää vitsejä, joita ei koskaan voi sanoa julkisesti. Siis. Mutta jos me sanotaan se nimenomaan sen takia, että me ollaan kavereita toistemme kanssa, ja siinä on se luottamus siitä, että me voidaan heittää ihan mitä tahansa toisillemme, mutta me luotetaan toisiimme, ja tämä on rakkautta tavallaan ikään kuin. Mutta muistan semmoinen jenkkikoomikko, mä en mainitse mitään nimiä, niin se semmoisen puolen vuoden aikajakson aikana niin vajosi aika syvälle tämmöisiin niin kuin ankariin niin kuin oikeistokristillisiin salaliittoteorioihin, ja oikeasti se alkoi värittää se maailmankuva tosi paljon. Niin sama tyyppi, jonka muuten samanlaiset yhtä rumat vitsit koettiin hauskoina, niin ei enää koettu hauskoina nimenomaan sen takia, että me ei voitu olla varmoja siitä, että mitä tämä tyyppi ajatteli. Kyllä, nimenomaan. Just näin. Mun mielestä tuossa ollaan jossain tosi olennaisessa siinä, että mä oon rakentanut vuoden taloa, mikä tarkoittaa, että mä joka ilta on yksin raksalla ja teen jotain. Vasara ja nauloja. Kyllä, ja niin kuin, mä oon aina puhelimessa mun kavereiden kanssa, että mulla on kuulokkeet korvissa ja me jauhetaan, ja niin kuin mikä asia on loppunut jo vuosi sitten. Ja joka ilta me on puhelimessa, me vaan jauhetaan. Se mitä mun kaverit ei se onnistu, mihin mä syyllistyn, on silleen aivan vitun hirveä läppä. Siis loputtomalla syötöllä vaan pelkkää semmoista niinku oksettavaa misogyniaa ja niinku rasismia ja paskoja juttuja ja niinku typeryyksiä ja ääliömäisyyksiä ja näin. Ja tietenkin se, miksi mä sanon, on sille, että mä yritän saada mun kaverit nauraa. Niin se on se motiivi siinä, että miksi mä heittelen ihan hirveitä asioita. Mä en koskaan sanoisi mitään semmoista julkisesti, koska mä tiedän täysin, että mun kaverit tietää sen, että mä ajattelen niin, mikä antaa mulle sen niin kuin turvallisen tilan sanoa hirveitä asioita. Te tavallaan vavistatte toistennekaan, että me ei uskota tätä, kun te sanotte sen. Niin, just näin. Että me ei olla tätä mieltä sen takia, kun me sanotaan tää ääneen, niin me molemmat me nauritaan sille, miten hirveästi se oli sanottu, että miten sun sairas pää voi keksiä jotain noin 7 eri levelillä väärin olevan asian. Se tavallaan, että jos sä saat niinku yhdellä 2 sanan kombolla loukattua kaikkia maailman ihmisryhmiä syvästi, niin se on niinku semmoista jotain vitun sairasta neroutta. Näin, ja sitten me naurataan sille. Näin. Toi on ihan tervettä. Näin. Mutta sitten, että just se konteksti on se, että me ollaan niinku näin, niin kun puhutaan toisille, siinä ei ole mitään muuta, ei mitään vaaraa, että kukaan voisi ajatella mitään muuta tästä asiasta. Mutta heti sen siirtäminen johonkin muualle, niin tekee siitä mahdottoman. Silloin sä et pysty enää sanoa näitä asioita, koska sä et voi luottaa siihen, että kaikki muut ymmärtää, että sä et tarkoita näitä asioita. Sitten, mä rönsyilen, sori. Mun piti selittää se, mutta tämä on semmoinen metodi, mitä me ensin käytettiin, kun me kirjoitettiin sitä telkkariohjelmaa, me käytettiin niin kuin lämmittelynä, ennen kuin me ruvettiin käsikirjoittaa, että joo, tämä on aivan hirveätä paskaa, niin kuin kamalia asioita sanottiin ääneen, jotta me päästään irti niistä, niin kuin, että mikä on niin kuin se tavallaan niin kuin sallittu puheenparsi, johon me kaikki jotenkin jumidutaan pääaikana. Sitten me ennen käsikirjoituspalaveria me mentiin pöydän ääreen, kaikki heitteli vaan ihan käsittämättömän hirveitä loukkaavia asioita suomalaisista poliitikoista ja tämmöisestä näin, jotta me päästiin irti niistä käytänteistä, mihin niin kuin, solahdetaan. Ja sitten me oltiin niin kuin, vähän niin kuin rentoja ja pystyttiin ruveta kirjoittaa vapaammin käsikirjoituksia. Näin, Mä en tiedä, mihin tämä liittyy, mutta mä nyt halusin sanoa. Tuossa on aiempaan. Mun mielestä tässä on hyvä siihen, kun mä sanoin
jakson alussa, että on efekti ja aikomus, niin muista tämä jollain tavalla toi sun eka pointti intentio. palautuu siihen nimenomaan, että ideaalimaailmassa tämä ei ole pelkkä vastakkainasettelu. Siis monet tämmöiset, jos te katsotte The View, joka teette tämä niin TV-ohjelma Jenkeissä, jossa on nämä 4 naista, jotka niin aina puhuu jostain, että nyt on joku komikko kertonut jonkun vitsi, ja että niin nämä komikot ei ikinä ajattele, että näiden vitsien efektiä ja näin, ja siksi tämä on paha. Ja sitten on sulla Ricky Gervais, joka itse asiassa mun mielestä on monessa väittelyssä tai siis monessa podcastissa, monessa haastattelussa ottanut nimenomaan sen toisen puolen. Että niin hän edustaa tätä niin intentiokoulua tosi vahvasti, että niin kaikki liittyy intentioon. Mielestäni ideaalimaailmassa nämä toiset liittyy toisiinsa jollain tavalla. Tätä ei siis pysty määrittämään. Tämä on yhteiskunnan rooli. Että niin kuin millä tavalla mun intentio, se, että mitä mä haluan saada aikaiseksi vitsillä, miten siihen vaikuttaa se, miten se vastaanotetaan, ja myös se, että ideaalisti miten se vastaanotetaan, niin siihen vaikuttaa mun intentio. Tälleen se olisi ideaalimaailmassa. On olemassa ihan vitsimuoto. Yksi, niin kuin, se on tavallaan niin kuin, se on punch, jossa on semmoinen tagitys tai ehkä callbacki. Eli niin kuin, että jos perusvitsimuotohan on, että on premissi, eli setappi, eli että viedään se ajatus johonkin uralle. Sitten punchline, joka heittää se johonkin muualle. Ja sitten sitä punchlinein uutta uraa, sitä niin kuin jotenkin koristellaan, lisätään sitä vitsiä tageilla. Sitten joskus myöhemmin setissä sulla on callback, jossa sä palaat siihen aiempaan vitsiin, ja se aiheuttaa taas semmoisen uuden hyppäyksen kuulijan päässä, joka hervottaa naurut ja näin. Mutta on olemassa semmoisen vitsin niin kuin muoto, jossa pelataan just tolla, että sä viet ajattelua, että mä kerron nyt vitsin, jossa punchline onkin vaikka mustalaisista näin. Ja sitten paljastuikin myöhemmin, että se oli vasta setappi seuraavalle vitsille, joka paljastaa, että sinä kuulija ajattelit se olevan mustalaisista, koska sinä ajattelet rumasta tai tälleen näin. Se on niin yksi vitsi. Niin tässä on teille vitsi. Miksi kutsutaan tyyppi, joka lentää lentokonetta, ja japanilainen? Lentäjä. Miksi te... Mitä väliä silloin se on japanilainen? The pilot, you racist. Niin, the pilot, niin. Nimenomaan. Joo. Hienoa. 5/6 tykkäs. Ai niitä otetaan ruletti. Joo. Noniin, se oli tunti. Otetaanko vielä joku parempi punchline tuohon loppuun vai? Ei, mun mielestä oli aika hyvä. Tai kerrotaanko me jotkut läpät? Ootko sä keksinyt jonkun parisuuden läpän? Eikö meidän pitää tehdä jotain semmoista? No ei tarvii väkisin mennä. Voidaan lopettaa tohonkin ihan cold turkey. Mulla oli mä muistan, tää oli ihan yksi mun ekoja stand-up-vitsejä, mitä mä koskaan kirjoitin. Mä en ihan muista sitä, mutta se menee suunnilleen silleen, että mä oon sinkku. Mä oon just eronnut ja mä en tiedä mitä tapahtuu. Kun mun tyttöystävä antoi mulle viimeisen varoituksen, sanoi mulle, että mä ansaitsen parempaa kohtelua. Mä ansaitsen tulla kohdelluksi kuin enkeli. Ja sitä sä et tee. Sitten mä ajattelin, että okei, sitten mä olen vaan teeskentelemaan niin kuin sitä olisi olemassa. Mä en tiedä mikä oli Se ei ihan mennyt noin, mutta oli se idea. Mä muistan mun ekalta stand-up-keikalta, siis ihan ekalta. Mä olin niin vitun hermana, se on niin hirveä tilanne. Missä sä olit? Tuolla janossa. Oulun kyllä, se on ihan legendaarinen. Joo, Open Micissa. Ja mä olin aivan paniikissa. Mä olin kirjoittanut semmoisen setin, ja siinä vaiheessa mulla oli ollut jo satiiriohjelma. Näin. Ja sitten mä rupesin tekemään stand-upia, seuraajaa kyllä todella lyhyen, mutta kuitenkin rupesin. Ja mä nimenomaan halusin tehdä jotain muuta kuin poliittista, koska mä olin tehnyt vuosikausia poliittista kamaa, niin mä halusin tehdä jotain. Sen mun setin, niin siinä puhuttiin vauvojen erektioista ja kaikkea tällaista. Ja mutta siinä että mulla oli joku vitsi, joka siinä jotenkin se pointti oli, minkälaisia jäbät on nykyään, on se, että niillä on se Xbox. Näin, ja sitten, että se elämä pyörii. Se oli jotenkin siinä, mä en muista mitä se meni, mutta se oli jotenkin se punchline. Ja sitten, että se oli iso osa sitä settiä. Ja sitten myöhemmin se koko setti huiventui siihen, että sit siinä tarinassa sit mun tyttökaveri tuli silleen ja antoi mulle se Xboxin. Näin. Ja se oli semmoinen vitun mahtava vitsi ja näin. Ja sitten mä menin esittämään semmoinen setin ja mä unohdin kertoa sen alkuperäisen vitsin siitä Xboxista. Mutta mä kerroin sen punchlinein sinne loppuun, missä mun tyttökaveri tuli ja antoi mulle Xboxia. Kuka ei tajunnut siitä mitään, että yhtäkkiä vaan joku tyyppi tulee antaa Xbox. Miten tää liittyy mihinkään? Ja se oli, en tiedä, oliko se parempi silleen. Ehkä se oli. Se oli hyvä.